Tavallaanhan siinä on se ajatus, että museo ei ole mikään viranomainen tai tämmöinen juhlallinen paikka, joka seisoisi jossain norsunluutornissa ja johon tultaisiin palvomaan kauneutta, vaan me pyritään olemaan tämmöinen tori keskellä yhteiskuntaa, jossa keskustellaan niistä asioista, joissa yhteiskunnassa muutenkin keskustellaan. Annetaan tilaa erilaisille ajatuksille, taiteilijoiden ja muiden kulttuurituottajien ideoille ja niille jutuille, mitä ne ajattelee, ja kuratoidaan ikään kuin niistä äänistä se kokonaisuus, joka nyt esimerkiksi tämä meidän tuleva vuosi on. Meillä on 7 uutta näyttelyä avataan. Nykytaiteessa mennään aika tiukasti tänäkin vuonna ja hyvin erilaisia projekteja. Isoja kansainvälisiä juttuja ja sitten semmoisia pieniä intiimejä juttuja, jotka kuitenkin kasvaa mun mielestä sillä lailla isoiksi ja kiinnostaviksi. Että siellä on tiettyjä ehkä teemoja, jotka menee tämän ohjelman läpi. Että siellä on esimerkiksi tänä vuonna ihmisen ja eläimen suhdetta pohtivia juttuja ja sitten tämmöistä hyvin ihmisen ihon alle menevää pientä suurta asiaa. Me aloitetaan ensi vuosi Eija-Liisa Ahtilasta. Eija-Liisa Ahtila on hieno taiteilija, jonka kanssa meillä on ollut ilo tehdä yhteistyötä tässä jo monta vuotta. Tämä on nyt toinen komissio, joka me tehdään hänen kanssaan. Ja tämä teema, jota Eija-Liisa käsittelee tässä, on tavallaan niin kuin tämmöinen materian ja maternaalisuuden tai äitiyden ja toisen kohtaamisen maisemissa liikutaan. Hän on puhunut mulle siitä, että hän ajattelee, että miten ihminen kohtaa toisen ihmisen. Meidän ensimmäinen kokemushan siitä on meidän oman äidin kohdussa. Ja se on hyvin definitiivinen, hyvin kehollinen kohtaaminen, koska sä olet konkreettisesti toisen ihmisen sisällä. Ja sitten hän niin kuin pohtii sitä suhdetta äitiin, sidettä äitiin, että onko mahdollista, että elämässä myöhemmin on yhtä läheisiä suhteita tai kohtaamisia toisen elollisen olennon kanssa. Ja nyt tämä Eija-Liisa, kun liikkuu tässä posthumanistisessa filosofiassa, niin hän tietysti automaattisesti ajattelee myös, että pitääkö sen olla ihminen vai voiko se olla myös toislajinen eliö, jokin muu eläin kuin ihminen. Odotan innolla, että mitä hän saa tästä teemasta irti. Kesän oikeastaan isoin juttu on belgialainen käsitetaiteilija Koen van Mechelen. Koen tunnetaan kanoista ja munista. Hänellä on ollut 20 vuotta tämmöinen projekti menossa, jossa hän jalostaa kanoja. Ja ei mitä tahansa kanoja, vaan hänen ajatuksensa on se, että hän niin kuin risteyttää mahdollisimman monia eri kanarotuja. Nyt tänä vuonna siihen tulee sitten suomalainen maatiaiskana mukaan tähän hänen kanarotuunsa. Ja hänellä on siis tuhansia kanoja ympäri maailmaa. Tämähän on pitkä 20 vuotta kestänyt performanssi häneltä. Koen on myös hyvin performatiivinen taiteilija niin kuin henkilönä. Ja asettaa meille kysymyksiä ja väitteitä ja pohdittavaa tällä projektilla. Koen myös tekee taidetta sit tavallaan, että hänellä on tämä niin kuin iso kanoihin liittyvä projekti, mutta hän tekee myös taideesineitä ja ne on ihan yhtä niin kuin monimuotoisia kuin hänen taiteensa muutenkin. Että siellä on maalauksia, veistoksia, installaatioita, videota, valokuvaa, 3D-tulostusta, ihan mitä tahansa. Ja niitä eläviä eläimiä. Meillekin tulee tänne kanoja ja meille tulee luusipossu tuonne saareen käyskentelemään, että tämä paikka muuttuu vähän niin kuin tämmöiseksi kotieläinpuistoksi samalla. Taide voi olla todella moninaista. Kuraattori Timo Valjekka on sanonut, että Timo siis kuratoi tämän näyttelyn, on sanonut tästä Koenista, että Koen on ehkä eettisin hänen tuntemansa taiteilija. Hän pohtii niin kuin kulttuurista, biologista diversiteettiä, identiteettiä, kohtaamisia. Oikeastaan nämä kaikki eläimet on hänelle vain metaforia. Tai ei vaan metaforia, vaan myös metaforia, jolla hän pohtii niin kuin
ihmisten yhteiskuntaan ja kulttuuriin liittyviä kysymyksiä. Että hän on sitä mieltä, että kaikki tämmöinen rajaaminen ja rajojen pystyttäminen on pahasta, että ihminen on onnellisimmillaan, viisaimmillaan ja parhaimmillaan silloin, kun asiat sekoittuu ja on tämmöistä diversiteettiä ja erilaisuutta. Kuunin taidetta voidaan katsoa hirveän monista näkökulmista, että se on toisaalta taiteen näkökulmasta, toisaalta tieteen näkökulmasta, filosofian, etiikan näkökulmasta. Mä näen niin kuin Kuunin tämmöisenä hahmona, joka seisoo keskellä isoa risteystä ja ikään kuin ottaa asioita vastaan monista suunnista ja lähettää asioita moniin suuntiin. Ja mielestäni niin kuin risteykset on todella mielenkiintoisia paikkoja ja niissä tapahtuu isoja asioita. Kuunin jälkeen meille tulee sitten tuohon isoon tilaan Harry Kivijärvi ja siinä kohtaa me halutaan nimenomaan nostaa oma kokoelmamme. Me ollaan tällä hetkellä Kivijärvi-salissa, tämähän on nimetty hänen mukaansa tämä tilakin. Meillähän tuli lahjoituksena kokoelma Kivijärvi-säätiöltä tuossa muutama vuosi sitten Harry Kivijärven, suomalaisen kuvanveistäjän, yli 20 hänen omaa isoa teostaan, josta itse asiassa suuri osa on nyt ollut jo muutaman vuoden tuolla meidän puistossa, mutta siellä tuli myös hänen pienempiä teoksia ja nyt tehdään siitä iso näyttely tuonne meidän pääsaliin ensi syksynä. Ja sinne laitetaan nimenomaan Harry Kivijärven omia teoksia ja hänen keräilijänä keräämiään teoksia. Plus sitten, että me otetaan siihen myös mukaan suomalaisia nuorempia kivenveistäjiä. Ja heille on ehkä annettu sitten myös haasteeksi vähän se, että miten he niin kuin kivenveistäjinä näkee tämän suuren mestarin Harryn vaikutuksen omaan tuotantoonsa. Ja he on nyt sitten tehneet tässä varmaan vähän yli vuoden, puolentoista, kahden ajan jo omia teoksiaan ja laitetaan nämä sitten ikään kuin vuoropuheluun. Tämähän on ollut meille yksi tämmöinen teema meidän viime vuosien näyttelyssä, että me ollaan haluttu antaa meidän oman vanhan taiteen kokoelman ja nuorten nykytaiteilijoiden teosten keskustella keskenään aika paljon. Sitten meillä on kaksi pienempää tuossa meidän pienimmässä galleriatilassa. Kooltaan pienempää, mutta ilman muuta yhtä isoa projektia meille. Eli meillä on Riikka Lenkkeri ja Sampsa Virkajärvi. Hän on siis pariskunta ja hän asuu Mäntässä. Riikkahan on siis maalari. Hän vie meidät maalauksissaan suomalaisten ihmisten makuuhuoneisiin sinne niin kuin aamuhämärän aikaan, jossa me ollaan kaikkein niin kuin paljastuvimmillaan tai niin kuin intiimeimmillään. Eli hän kuvaa ikään kuin ylhäältä käsin, hyvin läheltä nukkuvaa ihmistä siinä tilanteessa, koska mehän ollaan koko ajan aina, kun me ollaan totuttu tähän, että meidän täytyy olla jotenkin esillä ja selkä suorana ja tällainen. Siinä tilanteessahan me ollaan niin kuin, juuri niin kuin me ollaan. Sampsa Virkajärvi on hieno videotaiteilija, tehnyt pitkää uraa jo. Me esitetään häneltä kaksi hänen viime vuosien teostaan, josta toisessa hän pohtii suhdettaan äitiinsä ja toisessa isäänsä. Tämä äititeos seuraa siinä niin kuin pitkän aikaa dementoituvan äitinsä elämää ja sitten tämä isäteos, niin siinä ollaan ikään kuin isän kuolinvuoteella käytännössä ja seurataan mitä tapahtuu. Nämä Sampsan teokset on tämmöisiä esseistisiä, pohtivia, rauhallisia videoteoksia, joissa käsitellään tämmöisiä isoja kysymyksiä. Kustavin puolella me avataan ensi vuonna 2 näyttelyä. Ne on itse asiassa molemmat taidenäyttelyitä, vaikka Kustavhan perinteisesti on historiallinen museo, mutta me ollaan tuotu nyt myös nykytaidetta ja taidetta yleensä Kustavin puolelle vähän sekoitettu tällä tavalla näiden museoiden identiteettiä keskenään. Toinen on suomalainen Elina Proterus ja toinen on Salvador Dali. Elina tekee meille vähän isomman version siitä kokonaisuudesta, joka hänellä oli Pariisissa Pompidou-keskuksessa esillä nyt jokin aika sitten. Hänellä on pitkä ura. Hän on 20 vuotta tehnyt taidetta, jonka keskiössä on koko ajan ollut hän itse. Hän sanoi mulle sillä hauskasti, että hän oli jotenkin niin kuin
kyllästynyt tai jopa umpikujassa, että hän oli kuvannut itseään kaikissa mahdollisissa asennoissa ja niin kuin kaikilta näkökulmilta ja kaikista konkreettista kulmista asettunut kameransa eteen ja hän koki jotenkin olevansa tämmöisessä niin kuin vaikeassa tilanteessa, että miten hän menee sitä umpikujasta ulos, niin hän poimi tämmöisten vanhojen Fluxus-artistien, niitä kutsutaan event score nimellä, siis tämmöisiä käsikirjoituksia tapahtumalle tai esitykselle. Ja alkoi niiden perusteella tehdä sitten omia kuviaan. Mun mielestä näistä kuvista niin kuin syntyy, että Elina on niin kuin taiteilijuudessaan tai taiteilijaurallaan ihan niin kuin jonkinlaisen käänteen kohdalla tällä hetkellä. Että se on jännä, että vaikka nämä event scoret, ne on ikään kuin käsikirjoituksia, niin ne tuntuu jotenkin niin kuin vapauttaneen hänet ja hänen taiteensa mun mielestä. Että näissä kuvissa, jotka syntyy tässä prosessissa, niissä on hirveästi huumoria, ne on hirveän hauskoja ja ne on niin kuin eläväisiä ja niissä on semmoista niin kuin tekemisen iloa. Siinä mielessä, jos mä sanon, että kuun on jonkinlaisessa risteyksessä tapahtuu suuria asioita. Mun mielestä Elina oli jonkinlaisessa umpikujassa ja tavallaan niin siellä tapahtuu myös todella mielenkiintoisia asioita, kun sieltä lähdetään pyrkimään ulos. Ja sitten meillä on vielä Salvador Dali. Tämä on oikeastaan ehkä enemmän näyttely Salvador Dalista kuin Salvador Dalin näyttely. Me kaikki tunnetaan Dali, tiedetään sen maine. 20-luvulla se oli uudistamassa sen ajan nykytaidetta. Mielenkiintoista aikaa tavallaan, että kirjailijat yhtäällä ja kuvataiteilijat toisaalla loi kokonaan uudenlaisen tavan katsoa ja nähdä maailmaa, surrealismi. Sitten jos me ajatellaan vanhaa Dalia, niin sehän on paljon kiistanalaisempi hahmo, mutta mun mielestä omalla tavallaan jopa mielenkiintoisempi hahmo. Että sehän kiinnostui samaan aikaan hirveän monenlaisista asioista. Se oli aina tietenkin kiinnostunut monenlaisista asioista, niin kuin luonnontiede, uskonto, historia, maalaus, tämmöisiä niin kuin täysin eri suuntiin lähteviä omituisia asioita. Ja me ollaan nyt kiinnostuttu tässä omassa jutussamme nimenomaan tästä sen ajan Dalista ja tehdään semmoinen Dalin Gaala-niminen pieni installaatio. Sen keskiössä on yksi semmoinen teossarja, jonka hän teki 70-luvulla keittokirjan. Yhdisti ikään kuin kulinarismia ja taidetta ja teki siihen sitten kuvia ruoka-annoksista. Ja meille tulee nämä kuvat alkuperäisinä ja eräitä muita hänen myöhäisaikojen teoksia. Ja tehdään siitä sitten tämmöinen vähän semmoinen lavastuksellinen installaatio, jossa Dalin omat taideteokset asettuu osaksi tätä kokonaisuutta. Tämä on tämmöinen näyttely, en tiedä saisiko tämmöisiä oikein tehdäkään, mutta me kyllä saadaan.